Mä oon Katja Mäntyniemi, tämä on minun tarinani. Nyt Regina, tee tilaa. Yes. Sitten vielä nämä cappuccinot. Tuliko Pasille ja Kertulle? Eli täältä tulee nyt rapuviettelys, yksi ehkä meidän suosikkiannoksista. Tämä on oikeastaan tämä idea syntynyt mulle siitä, että kun me oltiin Ruotsin laivalla ja mä oon aina tykännyt siitä rapuleivästä, niin ajatus sitten siitä, että mä haluan niinku sen vohvelin, sen saman makumaailman, ja niin syntyi sitten rapuviettelys. Toista vuoden vanhana oli semmoinen kilpailu Suomessa kuin Tenava-tähti, ja se oli 91 vuosi, ja halusin sitten osallistua kyseiseen kilpailuun, ja mun isä on Pepe Enroth ja hän on muusikko, taiteilija, ja hän sitten luonnollisesti oli siinä elämässä mukana sillä tavalla, että hän tuli sitten mun kanssa sitä nauhaa tekemään sinne koelauluihin, ja sitten mut valittiin siihen varsinaiseen Tenava-tähti-kilpailuun. Ja sinne tuiverukseen lähtee Katja Lindgren. Ja siitä alkoi niinku se mun lapsuuden ura siellä keikkamaailmassa niin sanotusti, että suoriuduin siitä sinne finaaliin asti. Ja kulin isän kanssa sitten keikoilla suurin piirtein 1,5 vuoden ajan. Valmisteltiin tulevaa LP:tä ja hienoja juttuja oli tulossa. Jotenkin voisi ajatella niin, että se on kaikkea sitä, mitä ihminen voi haluta lapsena varsinkin ja mikseipä aikuisempanakin. Sitten jotenkin niin kuin se keikkamaailma tuntui semmoiselta niin kuin ahdistavalta, että vaikka se lavalla olo varmasti oli semmoista mieleistä puuhaa, mutta sitten kumminkin se ympäristö toi niin kuin semmoisen ahdistuksen, mitä mä en eka niin kuin tunnistanutkaan siinä omassa lapsen maailmassa. Ja toki mulla on rukoileva äiti, ja hän varmasti niin kuin rukoili ja toivoi, että mä en niin kuin tuu menetetyksi niin kuin sinne tavallaan vääränlaiseen maailmaan, ja sitä kautta, miten montakin kertaa tulee niitä semmosia huonoja asioita elämään, koska kumminkin äitillä oli ne kristilliset arvot ja aina tavallaan halunnut turvata sen mun elämän niillä arvoilla, mitä se tarjoaa. Ja lapsena kävin tosiaan siellä pyhäkoulussa ja kaikessa niin kuin juurtui se Jumalan
todellisuus meidän elämässä niin kuin ihan arkipäivä äitin kanssa. Sitten kumminkin jotenkin, vaikka nyt sen isän hyväksyntää varmasti lapsena olin paljonkin vailla, se kävi niin ahdistavaksi se keikkamaailma mulle, että siitäkin huolimatta, vaikka isä oli eri mieltä, niin mä sitten soitin isälle, että mä haluan jäädä tästä hommasta pois. Ja isä oli ihan eri mieltä, että ei hyvänen aika, että sun tulevaisuus on tyttö tässä ja keikat on myyty vuoren loppuun ja äänitteet on tulossa ja kaikki demot on tehty siihen jo valmiiksi, mutta mä olin varma päätöksestä ja silloin en tavallaan tiennytkään sitä, että tässä on niin kuin suurempi asia niin kuin takana, että Jumalan varjelus tavallaan astui mun elämään varmasti armahtain siinä hetkessä jo ja antoi mulle sen rohkeuden ja varmuuden kertoa asiasta sitten isälle. Kiitos. Sitten mä jätin ne keikkahommat ja tuli se tuleva syksy. Ja sitten oli Tampereella Nicky Cruz, kuuluisa saarnamies, pitämässä kokouksiaan. Ja mentiin sitten äitin kanssa ja sinne Tampereelle kokouksiin. Ja siellä tapahtui varmasti jotakin suurempaa sitten, että Jeesus kutsui mua. Koska mä oon tullut sitten kotiin. Mä oon polvistunut siihen omassa huoneessa ja sanonut Jeesukselle, että mä haluan antaa elämäni sulle. Ja siitä lähti sitten niin kuin se mun matka uskon tiellä. Ja mä oon ollut suurin piirtein joku 13 vuoden vanha. Ja se mitä niin kuin Jeesus on antanut mun elämään, että monta kertaa varmaan on ollut niitä kompastuksia ja kaatumisia ja mä en todellakaan ollut täydellinen. Mutta niin kuin se turvallisuus ja rauha, minkä se elämä on antanut mulle, minkä Jeesuksessa mä oon saanut, niin se on todellista. Hyvä naiset. Idea syntyi kahvilaan. Oikeastaan lomamatkalla Alaniassa. Oltiin mun perheen kanssa siellä ja siellä oli tämmönen makean vohvelin kahvila. Ja ne oli todella herkullisia siellä, vaikka olikin ne makeat vaihtoehdot olemassa siellä, niin ajattelin, että tänne lakeuksille pitäisi tämmönen saada. Ja mullahan oli ennestään ollut sitä kahvilahaavetta jo vuosia. Kun me olemme suomalaisia, niin ajattelin, että me tykkäämme kaikki niin kuin siitä suolaisesta versiosta. Niin rupesin kehittelemään sitten reseptiikkaa suolasista.
erilaisista vaihtoehdoista ja sitten meillä syntyi oma kokoelma niistä ja sitten mä menin tästä ohitte ja näkyi ykköskulmalla, että vuokrataan taikka myydään. Ja siitä lähti 3 viikon remonttiurakka. Me tehtiin sitten mun miehen ja muutamien apukäsien voimin tätä kahvilaa. Ja tosiaan mun mies on tehnyt nämä meidän naapurin kanssa nämä kaikki linjat täällä ja nuo baaripöydät tuolla käsityönä, että hänen kanssaan. Ja 3 viikkoa tehtiin remonttia ja sitten syntyi Katja Vohvelin kahvila. Kristittynä yrittäjänä, niin mun mielestä se on siunaus. Päivä alkaa sillä, että mä rukoilen, että ylhäältä autetaan mua. Se on parasta. Ja se, että jotenkin niin tunsi pieneksi ihmiseksi itsensä, kun tätä kahvilaa lähdin perustamaankin, että tämähän yllätti niin täysin, että tässä on niin iso asiakasmäärä, että ne rukoukset, mitä mä heitin tonne taivaan isälle, niin kyllä ne kuultiin. Ja mä sain työntekijät omasta perheestä oikeastaan, että anoppi Rauha on tässä eläkeläisenä mukana, että olen hänen palkannut ja sitten muita ystäviä tähän. Tunnen, että olen siunattu tässä työssä. Mä nautin sydämestäni asti siitä, kun ihmiset nauttii täällä kahvilassa näistä herkullisista tuotteista. Siitä vaan tulee semmoinen, niin kuin, että se on rakkaudella tehtyä. Tätä tehdään sydämellä. Kiitos.
sinä kaikkeni oot. Tämä oli minun tarina. Siunausta kaikille.